60-luvun alussa Iso-Joensuun Paapen mallistoon alkoi syntyä myöskin metallisia riippumalaismia johtuen siitä, että tuotanto raaka-aineista alkoi elpyä sodan jälkeen. Alkoi saada alumiinilevyä, messinkiä, kuparia ja näistä alkoi syntyä uusia riippumalaismia. Näitä muotoja syntyi useita, jotka kuitenkin olivat niin tuotannollisia, että ne kelpasivat sarjatuotantovalaisemmiksi. Ne eivät olleet pelkkiä yksittäisiä tratteja, vaan niistä oli selvä sarjatuotantotoive. Ja ne koristeellisuus lisääntyi, kun sitten keksittiin tämä reikien poraaminen tuohon valaismen kehään. Ne olivat eri muotoja riippuen hieman taiteilijan sen hetkisestä näkemyksestä. Ja niitä varten tehtiin tämmöinen sapluuna, jonka avulla tämä reitys onnistui tietysti aina samaan paikkaan valaisimessa. Neitä ei sikisuki sinne työnnetty, vaan tarkalleen siihen suuntaan, mikä Iso-Joensuun Paappi oli sen suunnitellut. Lisäksi painosorvarin kanssa pystyttiin muodosta sen verran laskemaan ja miettimään, että työkalujen kustannuksissa säästettiin, kun tehtiin mahdollisimman hyvin muotoa tekevää, mutta ei muotoa sulkevaa patruunaa, joka olisi merkinnyt sitä, että olisi täytynyt käyttää palloteltua patruunaa, joka oli sellaisena taas kalliimpi tehdä, eikä niin pitkäikäinen kuin normaali puupatruuna, jonka päällä näitä painosorvattiin. Liisa oli erittäin voimakkaasti alumiinisen ja messinkisen tuotteen puolella, mutta kun Ykidummi keksi sitten tämän kultamaalausmenetelmän, niin se lisäsi sitten vielä näiden valaismien suosiota ja niistä kehittyi myöskin erittäin hyvin Euroopassa tunnettu mallisto, joista suuri osa on edelleenkin tuotannossa ja kiinnostaa ihmisiä. Oli miellyttävää todeta taas näin täällä Keravan museossa, että nämä valaisimet ovat edelleen nähtävillä ja saavat yleisön suosion osakseen. Kiitoksia tästä näkymästä.